Pasi, Eini ja Jaana Kuortaneelle heinät töihin. Pohjanmaa tarjoaa toimintaa. Jaana heiluu kuin viisi Jaanaa, Pasi Valmetilla painaa paanaa. Pohjanmaa tarjoaa toimintaa. Jos sataa ollaan juovuksissa ehkä, mutta huomenissa Pohjanmaa taas tarjoaa toimintaa. Jaana heiluu kuin viisi Jaanaa, Pasi Valmetilla painaa paanaa. Pohjanmaa tarjoaa toimintaa. Mennään Osmo, Liisa, Pasi, Eini ja Jaana Kuortaneelle heinät töihin. Pohjanmaa tarjoaa toimintaa. Jaana heiluu kuin viisi Jaanaa, Pasi Valmetilla painaa paanaa. Pohjanmaa. Enkin näe hanskat käteen. Katsokaa kuinka hyvä tää on. Hirveen raitaset ja yhdistuu niinku tonne, mutta toinen ummassa. Tonne se menee. Ja kattokaa, että mä näen sinne. Ota, eikö vähän täytyy katsoa? Vähän tuolta sitten kiusin, niin tuolta voi vähän kiusin. Tuolta. Tässä nyt. Kiusin. Siis menee äkäiseksi, kun mä menen tohon. Se rupee ärsyttää kiusin mua. Kattoko se rupee lyömään mun jalkaa. Käykää seuraa TikTokissa. Joo, TikTokissa siis Konsta Pietilä. Tai Keulajätkä. Kumpi se nyt on? Keulajätkä. Kattoko paljon täällä on. Siis täällä on varmaan 2 senttiä. Täältä tulee joku oksasta. Oho! Katsokaa. Pitää editoida tää, ettei naama näe. Pitäisikö sun mennä sinne räikään? Katsokaa, nyt se menee pää ja jalat edellä sinne räikään. Ei tännekin. Sillä ei mahu, miten mä kuvittelin.